ei-addiktoidu, se on tosiaan se 10%. Ja nimenomaan näistä ongelmistakin, niin silloin katse kannattaa katsoa nuorisoon ennen kaikkea, jolloin on kehittymätön keskushermosto, että miten se vaikuttaa siellä. Että voiko käyttää ongelmattomasti? No, tietenkään savuhengittäminen ei ole koskaan viisas idea, tämä on ehkä aika tyypillinen myöskin näin niin kuin addiktioperspektiivistä, että sitä käytetään epäsäännöllisesti ja seuraukset on aika pieniä keskushermostoon, ei lähdetä riehumaan ja rikkomaan kaikkia toisin kuin esimerkiksi jossakin muissa päihteissä tapahtuu. Ja ennen kaikkea, että on selvästikin populaatioita, joille tietty päihde kolahtaa paremmin kuin toisille populaatioille. Ja nyt meillä on koko ajan myöskin tämä chat-keskustelu menossa tuolla netin puolella ja sieltä on tiettävästi tulossa meille yksi yleisökysymys tähän ensimmäisen tunnin kirsikaksi tämä meidän kakkomme niin, päällä. Terveisiä siellä Sean täältä juuri chatin puolelta. Keskustelu täällä on käynyt erittäin vilkkaana ja asiantuntijamme ovat täällä täystyöllistettyjä. Chatissa on noussut muun muassa esiin sellainen kysymys. Tämä halutaan nimenomaan Päivi Räsäselle suunnata. Näkeekö Päivi Räsänen mitään hyvää kannabiksessa? Sellaista halutaan sisäministeriltä kysyä siis. No niin, ja sisäministeri hän vastaa. No, kannabis on laiton huume, ja siinä mielessä en nyt halua lähteä siitä jotain hyviä puolia. Totta kai sen voi sanoa, että meillä on vahingollisempiakin huumeita olemassa. Jos lähdetään vertaamaan sitten näihin koviin huumeisiin, niin totta kai siinä eroaa. Että kuitenkin heroiiniin verrattuna lempeämpi. Siinä mielessä kyllä. Niin, Heiskanen ei ole ollut vielä äänessä kertaakaan tämän ensimmäisen tunnin aikana. Löydätkö sinä mitään positiivisia puolia kannabiksesta, se mitä olet asiaan perehtynyt? No, mä olen itse teininuorten vanhempi ja näen kyllä sen, että en kannata laillistamista, koska mielestäni se tulee muiden laillistettujen päihteiden rinnalle. Miltä nyt Mika Isomaa vaikuttaa tämän käydyn keskustelun perusteella, että onko kansalaisaloitteella mitään toivoa tässä yhteiskunnassa? Joo, katsotaan miten niitä nimiä tulee. Sirkka. Niin, olisikohan siis aika myös kieltää lailla murtomaahiihto? Murtomaahiihto niin. Lailla kiellettäväksi? Ei missään tapauksessa, minä tiedän tuohon vastauksen. Koska siitä saat ihan samanlaisen tunteen. No, Sirkka on kohtuukautta, ja minä otan vielä toisen yleisökysymyksen, joka on tullut meidän Facebook-sivuiltamme. Mikä on kannabiksen kohtuukäyttöä? Kuinka monta annosta per viikko tai kuukausi? Ketkä haluavat olla tässä asiantuntijoita? Täällä nämä miehet, joilla on asiaan jotain tuntemusta. No, Markus Turvik, farmakologi. Lapsille ja nuorille alle 20-vuotiaille ei yhtään sen takia, että se vaikuttaa keskushermostoon. Mutta sen jälkeen yksikin kerta liikaa niin. Ei seitä maailma tuhoudu, mutta se voi vaikuttaa kehitykseen, mutta sen jälkeen aikuiselle ihmiselle se on hyvin suhteellinen käsite sitten. Juju, mitä sinä sanoisit tähän? No, se voi olla aika mahdotonta sanoa sitä, että tosiaankin niin kuin on sanottu aikaisemminkin, että se on varmasti hyvin yksilöllistä, että kuinka se vaikuttaa, mutta kuinka sitä nyt voisi sanoa, että jos sulla elämänhallinta toimii ja sä pystyt tekemään töitä ja päivittäiset askareet ja olet sosiaalinen ja menestyt elämässä, niin siinä voisi olla hyvä kohtuukäyttö. Jos se yleisölle annettiin vastauksia. Tästä jatketaan sitten kohti tulevia tunteja. Tulevia tunteja. Meillä on yksi tunti, joka kestää tunnin ja 10 minuuttia, se toinen tunti. Tämä ensimmäinen kesti 50 minuuttia ja se on nyt pössytelty. Lähdemme uutistauolle, mutta vartin päästä jatketaan. Ja muistakaa, että tuo chat jatkuu koko ajan osoitteessa yle.fi/kannabis-ilta. Ja siellä on se kannabistietämystietovisa, joka jokainen voi käydä tekemässä tässä välissä. Ja uutisten jälkeen mietimme, onko sota huumeita vastaan jo hävitty, miksi Suomessa ei saa kannabista lääkkeeksi ja mitä pitää tehdä, jos oma lapsi polttaa pilveä. Nähdään heti uutisten jälkeen. Moi moi.
Moi moi from Denver, Colorado. We have seen great things happening here in this industry. You know, responsible adults using this product in a responsible manner. Public education has made a big difference with that. You know, we're seeing people understanding that this product is safer than alcohol. And I think that's a debate that needs to start in Finland as well. A beautiful country that I've visited myself, and I would love to see dispensaries opening in Finland so that the Finnish people can understand what a great product this is.